jälkeen on vetovastuu ollut Virkkalan yrittäjillä. Mutta tämä ei ole mitenkään mahdollista tämän päivän järjestäminen, jollei meillä olisi paljon yhteistyökumppaneita ja monia muita yhdistyksiä tässä apuna ja tekemässä tätä päivää. Eli yhdessä tämä päivä tehdään ja itse asiassa tällä kertaa Virkkalan yrittäjät ry:n hallitus on valinnut vuoden virkkalalaiseksi henkilön, joka on pitkään ollut yhdistystoiminnassa, seuratoiminnassa mukana. Viimeiset 10 vuotta toiminut lasten ja nuorten futisvalmentajana, toiminut vapaapalokunnassa ja itse asiassa on Eskari Futiksen perustaja tai idean isä ja vetovastuussa ollut siitä. Eli Virkkalan alueella on eskarilaisten keskuudessa tällainen Eskari Futiskoulu ollut nyt sitten viimeiset vuodet ja tällaista yhdistysaktiivia haluamme nyt tällä kertaa muistaa hänen Virkkalan ja virkkalalaisten lasten ja nuorten hyväksi tekemästä työstä, vapaaehtoistyöstä. Pyydän lavalle John Jambasun. Haluatko sanoa? Hyvä. Mutta tässä siis vuoden virkkalalainen vuosimallia 2019. John Jambasu. Hienoa. Lasten